maa, hymyn ja auringon maa. Mutta kaikille tätä onnea ole suotu. Näin on käynyt esimerkiksi Tuomakselle. Aikoinaan kerta kaikkiaan luulin, että Suomen suurlähetystö auttaa tällaisia ongelmiin joutuneita suomalaisia, mutta huomasin kerta kaikkiaan, että näin ei ole ja olin tosissaan niin kuin epätoivoinen ja nyt ei oikeastaan ole mahdollisuutta minkäänlaista mahdollisuutta ja niin. Luuletko näin, että sä niin tulet kuolemaan tänne niin Suomen valtion hylkäämänä? Siltä kyllä tuntuu.